Tuo jätkä pelaa shortseissa täällä. Pakkasta. Joku show. No, kyllä mäkin pelasin oljalla. Oi, aika hyvä. Joo. Sen pohkeet on venyttänyt sitä ihoa niin rankasti, että... Pohkeesta se voima lähtee. Sen pohkeet on venyttänyt sitä ihoa niin rankasti, että niistä on mennyt tunto. Kai potkaisessa, missä ei suolaa. Paljon pohjeprässi tulossa. 450 kiloa. Hän on ikinä treenannut edes pohkeita. Älä väitä. Väitän. Kaikki tulee kuulla. Jos sulla olisi tullut pohkeet, niin reenaisit sä niitä. Niin aivan. No huhhuh. Mulla on taukoliikuntasovellus sanoo nyt, että pitäisi tehdä taukoliikuntaa työpaikka. Katsotaan mitä se tarjoaa. Pystysoutu. Mistä sulle sais liikuntaa? No mulla on tää kuminauha. Katsotaan mitä se tarjoaa. Monta toistoa? Onko se niin kauan kunnes täytyy lopettaa? Se sanoo. Okei. Ja vielä kerran. No, hyvä. Rentouta hartiat. Hyvä. Ja leuka sisään. Sitten venytetään tää. Onko se mun vuoro? Joo. Mulla on taukoliikunta kesken. Siirtyykö se eteenpäin? Senioreiden vesijumppa sattui just tähän. Onko se joka tapauksessa siirtynyt eteenpäin? Joo. Okei. Ei se mitään, ei hävittynyt tässä mitään. Oikein. Näytä sitä exit. No. Wow. Joo, kato, se oli pää oli kunnossa ja tää oli kans ihan hyvä. Jollain olisi voinut mennä tosta koko ura poikki. Voidaanko saada hidastus tosta? Slomes.